No niin. Me ollaan tultu tänne oikeastaan Hakaniemen puolelle Factoryin aloittamaan kalliokierros sieltä, mistä se pitää aloittaakin, elikkä oluen äärestä. Meillä on täällä näin kallion rokkarit, jotka tulee esittelemään teille kotipaikkakuntaansa. Tää on Mikko. Terve. Suho. Kansri. Ja Henkka. Terve. Nyt mä siirrän itse asiassa tämän pallon, eli karvan nurpan kundeille, kundit johtaa itse teidät kallion elämään. Mä edustan nyt täällä varmaan sellaista bändiä kuin Caesar Legba Band. Ja se on sellaista aika katurokki menoa, kertoo kallion meiningistä. En pysty puhua mitään, mutta mä oon Spiha-bändistä kuitenkin, terve vaan. Me ollaan tätä kallion katurokskeneä myös. Ihan hyvä meininki. Rokkailee silloin kun rokkailee, eli koko ajan. Mitäs tää DDL nästi? Country D King Band. Ja runoja ja rockia ja vaikka mitä muuta. Katurock-asennetta ja vittuulaa poliiseille ja jotain jupeille niinku et fuck off ja niinku. Joo, tässä on tää Kallion Doors. Tää on ehkä kovempi kuin alkuperäinen Doors ikinä. Täällä välillä on keikkoja. Vastaanotto on ollut ehkä kovempaa kuin Doorsin keikoilla aikoinaan. Ootteko Kalliosta kotosin? Ei. Tai täältä Hakaniemestä? Rovaniemi. Rovaniemi. Mikä toi teidät tänne tänään? Kallia. Älä venää, älä ota fotoja. Ootteko sinne lupaan meidän jutut, päin helvettiin. Me? Hyvä juttu, että kukaan meistä ei mun käsittääkseni ainakaan ostanut mitään lippua eikä mitään. Mulla ei oo matkalippua nyttäkään, mä oon täällä ilman lippua, hyvä fiilis. Kyllä tuntuu paremmalta, tietysti yleensä mä aina ostan lipun. Ei kieltämättä kyllä oo, mä itse asiassa sain tarkastusmaksu just kun me tultiin tänne. Ja matkalippu ja tarkastus, olkaa hyvä. No niin, liput esiin. Kysy jengis lippu. Tiesi tässä tarkastaa lippua. Joo, tällä keinoin. On kunnossa. Kiitos. Joo, kyllä se on. Se oli vanhaks mennyt. Voimassa, mä luulen, se on vanha kikka. Mä oon käyttänyt itse alustata, mutta se ei oikein toimi. Joskus menee läpi, jos oikein luultuisesti näyttää. Ootteko törmännyt väkivaltaisia ihmisiä Kallion yössä? Hyvin vähän. Siis niinku mulla ei ole mitään ongelmia ollut ikinä Kallios oikeesti. Niinku siis ei oo ongelmia. Täällä saa olla ihan rauhassa. Niinku jos sä itse pidät niinku hommat kuosissa ja oot niinku silleen ystävällinen ihmiselle, niin hommat toimii. Ei oo mitään ongelmia. Sitten esille, että ennen mä pelkään kyttiä, jos mä lähden illalla kävelee himaa, kun sitä, että joku tulis hakkaa mut. Ja sit tää huoraskeena ihan kusetus, siellä on joku kolme semmoista vanhempaa riuskaa mimmiä siellä, toppatakit päällä. Ei ahdistele ketään. Ajattelee Kallios ihmisiä tekee niille bodycheckkejä niinku tossa noin vaan kadulla. Se on mun mielestä tosi törkeetä. Se on vitun törkeetä mun mielestä. No tää on Sippitori. Sippitoriksikin kutsuttu. Silleen niinku Kerma juoksi tähän niinku ylätorille just haneen noita niinku tarkastajia, niitä semmosia stevarijäjiä, niin sit ne uhkas antaa mulle sähköä niinku tässä jossain niinku silleen, että tietysti tulee kuset ja paskat housuun. Niin siinä vaiheessa mä pysähdyin ja niinku oli ihan niinku coolisti sit, siinä ei siinä mitään niinku. Niin et siitäkin herättää kaikki muistoja ihmisessä niinku. No tuolta ne kaikki rahat tulee. Siis loppupeleissä oikeesti aika pitkälle. Oon mä itekin tuolla käynyt viemässä kania, en oo hakenut pois. Joo. Tuolla on tyypit tonne, ne jamailee popparien soittimilla ja pitelee kaikki hienoja korruja kaulassa ja kuuntelee jengi stereoita, naureskelee. Hei, tiesitte muuten mikä Hesari on oikealta nimeltään englanniksi? Se on Boulevard of Broken Dreams. Siis mikä onkaan niinku parempaa, tiiätkö, kun aurinkoinen aamu, sit sä kävelet pitkin tätä Hesaria ja niinku nautit vaan elämästä. Sit jos niinku
sua huvittain sä voit poiketa esimerkiksi tässä sankaribaarissa, joka tässä oikein näkyy. Tää on helvetin halvat hinnat. Kympin punaviinistä, toi 12 senttiä on ihan nimellinen, niin kun, että sitä niin kun saa sieltä niin paljon kuin huvittaa. Ja halvat hinnat todellakin. Nyt me ollaan todella lähellä Kallion todellista sydäntä, mikä sykkii tätä menoa. Tästä on jengi kontannut sisään, mä puhun tästä Alkosta. Jengi venää kuin kirkkoa tossa kuitenkin. Martan aamuna. Poliisi on ollut tosti sulkenut Alkon. Siellä ei enää yhtä liikettä. Tääkin vaan lisää rikollisuutta kuitenkin. Jengi joutuu juomaan laitonta viinaa. Jaa. Realismi. Millä tavalla se ilmenee täällä? Sillä tavalla, että aina kun menee kauppaan, niin jotain kummallista tapahtuu. Mitä kummallista voisi tapahtua? Väkivaltaa hyllyjen välissä. Väkivaltaa hyllyjen välissä. Mitä se olisi käytännössä? Merkillistä hiippailua. All right. Joo, mutta jos mennä katsoa Stella samalla, voi tuhlaa tämän juuri löydetyn omaisuuden. Vai mennä sinne kulmaan suoraan? Mennään kulmaan suoraan, jos teillä on kiire lähtee. Tässä ilmoitellaan, että täällä on niitä vittu rokkikätinöitä. Siis tässä on roskapankki. Mä en oo mikään turisti tuolla. Tuolla noit wannabe-rokkareet käy just siellä. Mä enkö käy siellä. No tossa on toi Kallion kulma sitten. Mennäänkö Inee? Mä tunnen toi jätkä. Joo, nyt on ihanaa. Meillä on ihana fiilis. Nyt me ollaan rauhoituttu pikkuhiljaa tässä näin. Iltapäivä rupeaa tulee, niin sitä rupeaa rauhoittua. Mitä enemmän ottaa noita tuoppeja, niin sitä enemmän rauhoittuu. Meillä on näitä tuoppeja odottamassa, että tulkaa kuvausryhmään ja juokaa kaikki. Ja laulakaa jotain päälle. I'm in trouble, something's gotta do, I'm in trouble. Uh-oh, I'm in trouble, something's gotta do. Oh, I'm in shit, demon, shit, chicken shit, drop. Joo, tervetuloa ATV:lle. Ja mennään tänne peräpöytään. Joo, hyvää päivää. Kuinka se on torstai valjennut täällä Kalliossa? Onks tää sun kantapaikka? Joo, nykyään on tuo Sami on niin fiksu kundi, tuo Afgani, Kabulin poika. Joo, jos... Ei se kympin kaljakaan kato, ei se mitään todista. Kympin kalja ei todista. Mihin rekisteri mä nyt menen? TV-hän vai? Joo, ei tää on ihan meidän oma kotivideo, et ei tarvitse joo. Kantaa huolta. Että... Juu, ettei me vuotta. Tää vuotta kakkonen. Ei tässä ole tilaa oikein. No room, empty room. Mutta svengiä pitää olla rytmin blood, rytmiä veressä. Mä oon sekunnan mustalainen. Se on muuten rikollista teräasetta, se on 6 senttiä. No juu, se partavetsi, se on aika, joo, sekin aika pitkä. Ei sitäkään saa kuljetella. Oh no, oh. Yeah. All right. Kahvi teettää, olkaa varovaisia, kannattaa pysyä viinossa. Kari Peitsamokaa ei vedä enää kahvia. Hiljaisuus on kaikista paras hyve. Tonni käteen känni totee, sieltä se tuli. Sun runon. Mulla on sun numero ennen. Viime vihdoin koitti Vekkonen malja. Oli juoma. Viini tai kaljani tarttuvat kourat. Känsäiset vahvat. Tuoppei kuluneen kahvat. Hurraa hurraa. Kauan eläkön rakas isänmaa. Mun mielestä niin persereijästä pitäis leikkaa karvat hyvin pois. Joo. Oliko teillä muuta?
No oli sinänsä, että se on turha käydä hillumaan, että kumminkin ollaan vaan kaljalla. Se on bumaus, ootko kuullut sellaisesta ikinä? Se on vähän, se haastaa teidät, se on fudisjengi, onks teidän fudis? Fudis, joo, tämä on fudisjengi. Semmonen olemas kuin Kallion bumaus. Ei, se on varmaan eri jengi. Se on eri jengi, mutta se haastaa teidät, se on kova jengi, se haastaa teidät kesällä. Mä nimittäin pelaan siinä. No, katsotaan kesällä sitten. Okei, tsiikata kuka on kuka. Kytät, fuck off. Painu vittuun, vitun kyttä. Hyvä meininki, Kallion rockskene elää ja voi hyvin. Kiitos. Me ei olla oikeesti tällasii, kato me vaan brassotaan. Niin, no mut pakko meidän jotain Rienataan tehdä vittu. Kyllä, kyllä. Parempi ihmisiä. Raka raka maka maka microphone. Are you feeling lonely? Ei tää pakko heittää loppukommentti vittu. Fuck you, fucking fuck. Kiitos. Tämä tää lopettaa. Näin.